kuuleko joku tulee mieluummin aina tarjoon, että mitä sieltä tuot, onko sinun nälkä, onko sinun jano. Mie kuulen vaikka tuntematon ihmisetkin joskus, kun mie näältä rääsyläinen männö. Mie saata tällä viisiin heittää leivän, että ota hyvä mies leipäpala tässä, että minulla on mistä antaa, vaikka mulla on vähän, mie anna vähästä. Niinhän se Raamatuskin sanotaan, että kuule paha ajana paljostaa. Ei tiedä monta niinku just. Millään se ei ois antaa, että kuulee sitä piironkin ja se on kuitenkin Antto vainaa sen aikanaan määrässä. Et kuule, niin sanoin, että kyllä ihmisen pitää olla kae. Et pitää tulla ihmiselle semmonen kateus kuule sydämeen. Rahat vei kaik Helena ja kahvikupit, mie yksikin kahvikuppia kuule muistelen, kun meihän se ajatteli. Mut eihän myö saatu kuule yksi korvatalo on jäljellä, kun nekin pit hävittää kuule kaikki. Ihan kateutta mie sanon, että se on, ettei anna toiselle, kun ei itselleenkään kelpaa. Et oikeeko pietää kuule, että miu vaan.